Morjenttes taas, se on puutukkuri Rane tässä ja nyt olisi tarkoitus laittaa ne Nissanin jarrut sitten kuntoon katastusta varten. Ja tämä on mun talli, niin tämä on tämmöinen pieni normaali 34, vaan onko sitäkään talli. Ja jossa kaikki on pääsääntöisesti sitten, joutuu siirtelemään ulos ja ylös ja sisälle ja vaikka mihin, että on kompura rohissa ja nurkassa ja tuo renkaan irrotus paikoillaan, että vermeen joutuu sitten pihalle. Tasapainotuskoneet mulla on, jääkiekkovarusteet mulla on. Ja täällä kaikki roikkuu siellä sun siellä, että se on vähän hankalaa tämmöisessä pienessä kotitallissa, että niitä joutuu sitten siirtelemään ja siivoilemaan aina. Siltikin tuntuu, että kaikki on koko ajan sekaisin. Tämä vähän tuossa siivoilemaan ihan nisukan talliin ja ruvetaan laittaa jarrut. Ja voisi sitten, jos kehtaa, niin kahtoo tuonne Huntain konepeli alle, kun sen uuden aku ostiin silloin siellä sitä metsämäni uintiseikkailureissulta, niin se akuvaihto homma, niin se jäi sillä, että nakkasi se aku sinne moottoritillaan vaan ja ei saanut kiinnitettyä, sitten ne täytyy katsoa, jos tekisi kiinnikkeet siihen tai jotakin, kuitenkin se akun paremmin laittaisi. Se on nyt mulla tässä kotipihassa täällä ja seisomassa, etten äijälle sillä nyt sitten taas vähän aikaa. No niin, siinä on nisu tulossa sisälle ja mä taas asian jouduttamiseksi niin nopeutan vähän tätä videota, että ei ole mitään järkeä tai pyöränpultin pyöritystä kahtella kovin pitkään tai jotain muuta. Että semmoista teen niin kuin minä aina teen näissä videoissa, että jos samannäköistä asiaa, niin nopeasti menen. Alle tuohon elämään kovimpain kohtiin ja muuta kuin auto ylös. Siellä antenni jää huonosti. Nousekaan tuo nosturi. Nosturi on maksimi. Joo, onhan ne näköiset tietenkin, että on ihan ruosteessa. Automaattivaihteinen tämä auto, niin ja sitten tyttölöinen sillä ajelleen. Olisin kyllä sanonut, että vähän huonot ne jäljot, mutta paskathan noi on ja jumissa, että täytyy ottaa auki ja herkistellä ne. Herkistellä. Mistäkä se näyttäisi tuo laite sitä hommaa sitten.
onko se 13 vai? Kun on se japanialaisessa saattaa olla vaikka 12, niin kuin olikin. No se istui siihen kiinni. Sieltä lähti se irti ja palat irti, vanhat puolikuntoiset. Puolikuntoiset palat. Ja nuo pitää käyttää nuo rungot. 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 Onko se 19? Vai onko sekin 18 sitten? No justiinsa. Tämä on aika nätti homma. Ja se on 17. Niin ruosteessa näin. Pulttien kannat. Eikä nyt jo, ettei jo vaan just tänään, niin puhistellen näitä teräsarvia. Meillä nyt niin pahasti. Noi, nämä pitää nämä katsoa, että nämä töhvelit liikkuu, nämä kyllä liikkuu täällä ihan hyvästi. Liukkuu nuo pinnat. Tuota mänttää joutuu herkistelleen. Siinäpä se on, aapajasanturi siellä ja pilaa kalut. Aitapa uusi. Mähän se pitäisi aina tarkistaa ennen kuin aloittaa, että passaako ne osat, mutta tuota. Nyt ei Rauno tehnyt sitä sitten. Ottapa nyt tässä vaiheessa, että kun lähtee vielä vaihtaa osia. Ei tarvitse lähteä, tossa on tota. Uusi pala ja vanha pala. Näistä nyt olisi joku nuuka hienon nuo pinnat ja pistänyt takaisin, mutta samalla kun aukaisee, niin tietenkin ne vaihtaa. Mikäslainen tässä on? Tässä on tuo männän pyöritys, sisään pyöritys, hyöritys. Niin mä pakahtelen työkalut ja saisinko mä pyöriteltyä sitä sitten. No niin, tuossa on tota mallia Piltema, tämmönen jarrumännän pyörittelytyökalu, niin
löytyy tämmönenkin pakista, niin tuota, tälläpä se tuo mäntä pyöritetään sitten vaan sisään ja jap jap. Pitäis kiristää tuota koko ajan, mutta mä käsin koetaan sitä kiristää samalla siihen. Tuolleen vaan. Mäntä se samalla herkistyy tuolta ne, kun se pallautuu alkupisteeseen. Ja voisi muutaman kerran polokasta tietenkin vähän eteenpäin tuota nämä herkistyy, mutta tärkeämpi ottaa nuo liukutapit liikkuu. Ja mäntä näkyy liikkuva hyvin tässä, ei ole mitenkään jumissa menneet ihan nätisti pyörittämällä sisään. Noin se on pohjassa. Se enempää meni. Tämmönen työkalusarja Piltimasta jonkun euron. Mulla on aika paljon näitä Piltimasta hankittu, kun nämä kestää sen. Sen mitä tämmössä puolivallattomassa harrastekäytössä pitää kestää. Ja sitten tuota seuraava operaatio on niin tämä levyraatin tutkailu ja sen sitten tuota jarrukliinerillä puhistan ja ihan pikkusen ehkä vielä hieman paperilla tätä pintaa karhana, se nyt on makuasia, mutta niin se rupeaa toppomaan heti. Tai sitten käy ajelleen tuolla jarrut kuumaksi kerran, niin rupeaa. Mutta tämä jarrukliinerin puhistus nyt, niin sitä ei tarvitse kuvata. No joo, valitettavasti sitten tässä kävi sillä tavalla, että tämä on tupattua puhetta, nämä ihanat korjaamoäänet ei kuulu tässä enää. Jonkun napin töhövelsin painaa kamerasta pois, kun kävin sitä jarruliinerointia tekemässä pihalla, niin tuota, tämä on nyt toisen puolen laitto sitten tässä. Eli tuota, tuossa tuo jarrusatulan pitiken rauta, niin sitä nyt tuossa näytteli ja pyörittelen tuossa, tässä taas töhvellän tuon männän. Toisen puolen männään sisälle ja toinen puoli on laitettu, että siinäpä ei monta minuuttia sinne päälle mennyt enää sitten. Mutta nyt nähdään tässä sitten toisella puolella. Periaatteessa jatkuu samasta kohti se homma. Joo, tässä sitten esittelen sitä jarrusatulan pidikin rautaa, niin putsaan teräsharjalla ne urat siitä ja tota, taikka liikko jo putsannut tuossa kerran tuota kuparitahanaa, pistän sitten, että ne on jarrupalat sitten liukkuu siinä urassa paremmin, kun nehän oli ilmeisestikin jumineet. Kerran oli lasittunut eikä kunnolla toiminut ne jarrut. Jos kerran nuo satulan liivut toimi, niin tuota ilmeinen vikaa tuossa. Mutta ne on putsattu ja siihen kupari tahanaan ja sitten tuota semaisen paikalleen. Tuossa oli vain molemmilta puolen tuo jarrulevyn. Jarrulevyyn tuli semmoiset pieni ruuvi, millä se kiinnitetään tämä jarrulevy tuohon akseliin kiinni, mutta nyt oli tässä autossa molemmin puolin katkottu tai leivottu poikki, niin tuo jarrulevy ei ole mitenkään vielä kiinni. Sehän sitten kiinnittyy, kun laittaa renkaan tuohon, niin se vain helpottaisi asennusta sitten. Mutta tuossa töhverään sinne sitten tuota mutterit paikalleen tuohon jarrusatula pidiken rautaan ja vemputtelen niitä käsiä sinne sitten, että monesti koneella puraa, mutta sitten tuota käsin laittaa ja kiristää ja me sitten kierteet niin nuista. Tosiaan harmillinen homma, että jotain nappia siinä painoin, niin tuota tästä katosi äänet, mutta tuota dupataan tämä homma ja kaverilla suu käy tuolla välillä, jotakin se puhuu, mutta tuota koitan muistella mitä sinun puhuttu. Tässä ilmeisesti on. Olen paljon puhumistanut tuossa kohdassa, että tulee enempi mitä alkuperäisellä videolla tätä juttua. No niin, sitten on tuherrettu paikalleen se pidikerauta ja sitten laitetaan siihen
Siihen on uudet palat. Siinä oli sitä kuparitaanaa, niin se nyt sitten liukuu vähän paremmin. Jarrusatula paikalleen sinne pari pulttia. Ne menee näppärästi. Tässä nyt ei ihan sitä fiilistä eikä tunnelmaa saavuteta, kun on tää selostus, kun ei muista mitä kaikkia hulvatonta sitä on päästellyt suustansa tuossa kohti. Ja käsiin taas lipsutellaan kiinni ja jatkovartta sinne niin ylettyy. Semmonen kevyt momentti ison momentissa ja siinä on paikallaan paketti, ei sinäkään niin montaa minuuttia mennyt ja niin kuin rengas paikalleen ja tuossa taisinkin mainita, että kun joskus poikassa oli Tatsun 100, niin ne oli samanlaiset tuollaiset mutterit, viheliäiset mutterit, jotka varmasti kierteet niistä jossain vaiheessa menneet. Ilmanaikuiset nyheryt. Tiedän, miksi ne japanilaiset tekee kaikki väärinpäin. Tietenikö ne väärinpäin tuolla kävelleekin, niin kiinalaisten kerran. Mutterit siihen aina kannattaa käsin pyörittää tuommoiset, että ne ei tosiaan rymmättää koneella tai vaikka millään vääntääkin. Niin tuppo vaan menemään kierteet vuodesta niistä sitten. Sitten voi momenttiin laittaa pulttipyssyllä, että tosikin kolmiasentoinen tuo pulttipyssy, niin ykkösmomenttiin niin menee ja pyssyy ja ei ole liian tiukalla. Että. Siitä noin yrskätettä ensin kevyesti ja käsin vähän lisää kiinni ja noin kiinni ja varmistus vielä kaupan päälle ja keskikuppi paikalleen ja auto alas nosturilta ja pieni siivoaminen ja koeajo. Joo, sitten vaan lattia on laastu ja nisukkaan pihalla koe ajettu, hyvin otti jarrut ettei ja taakse sypäkästi. Ja tuossa vaan kun tuon kokoinen talli, niin tällä hetkellä joutuu rengaskonetta roudaamaan pihalle. Talviajalle pitäisi sen verran siivota nyt ja siivoutuukin tuosta noita rojuja, niin saa tuon koneen sisällä ja pystyy sisällä toimimaan sitten talvella, ettei tarvitse kikun kaku pihalle sitä. Tuolla lailla. Sitten voitaisiin tähän samaan röhellykseen kahtua se untaan, kun ostin silloin Metsämainilla, kun kävin uintireissun, niin se akkuhomma oli huithapellissa. Ja nyt mulla on tää huntaa täällä etelässä ja tuossa seisonnassa se ja läheisillä jossain vaiheessa taas takaisin Pielaveelle, niin se jää sitten sinne, mutta korjaanpahan tuo akuun, kun se kiinnitys jäi huithapelille sille, että se oli tuolla kevyesti vain kiinni tuo kiinnitysauto, kun se ei ihan mahtunut tuo akku. Niin siihen täytyy tehdä patentti X9. Ja sehän tehdään sitten sillä lailla, että leikataan tuo ylimääräinen verspukka. Mulla on tuommoinen listasaha, niin siitä nuin ja varoittaa, ettei muovista näillä kipinöitä. Herranen aika, jos lentää kipinöitä vaan tuo akkuun muovia, kun saadaan niin hirviä kyytiä tuossa, niin saattaa lentää, mutta palanen pois akusta kylmän viileästi, kun se on tuommoinen ontto levike. Niin, siinä olisi kuuditta.
se lähti siitä. Ei muuta kuin sitten akku kantonui ja vähän remaatisoi ja siinä ja toisessa käsi kamera ja toisessa akku ja pistetään se kamera tuohon johonkin. Noin kun sitä räplää tuota kameraa, niin jotain nappia painaa ja äänet katuaa ja ei muuta kuin tuppaus on menossa. Ja sinnehän se meni. Peijonan kevään ei voi mitään. Se palasen irrottaminen sieltä päästä, niin se auto ja akku menee molemmilta laajilta lunksahtaa lukkoon ja ei muuta kuin tuo kiinike siihen paikolleen ja nyt se mahtuu sinne eikä heilu ja eikä ota konepeltti eikä ole vaaran paikka, että kipunat siinä. Kyllä se kiinni oli siellä sillä lailla vinksollaan vinossa, mutta tuota katastus meissä olisi repässyt irti se. Sinne meni kätevästi noin ja siinä kun pyörittelin, niin sehän tipahti ammoin tuonne pohjapanssarin päälle ja tunkkasin autoon ilmaan sitten, että sain pois se sieltä, niin siellä olikin sitten seuraava ongelma, kun se on tärvistänyt tuo auto, niin rättinivel oli väljänä, että sepä on seuraava vaihto sitten. Seuraava vaihto operaatio, mutta ei mitään, pitemmittä puheitta, niin jos tykkää touhuista, niin ei muuta kuin tilaahan puutukkurikanava ja yritetään tehdä niin, että ei tarvitse tupata seuraavia videoita sitten. Se on siellä kiinni ja kiitos hei ja näin.